Terve, mun nimi on Rouhiaisen Seppo ja olen täällä Tredussa ollut opettajana parisenkymmentä vuotta. Sähköosasto on ollut minun osastoni ja täällä olen opettanut sekä nuoria että aikuisia täällä Hervannan kampuksella. Kun mä näin teidän ilmoituksen tuolla netissä, niin kovasti innostuin siitä ja ajattelinkin näin, että kerron tähän alkuun koulutuksestani. Ja mulla koulutus on jakanut sen kahteen eri osaan, opettajan koulutukseen ja turva-alan koulutukseen. Tuossa opettajan koulutuksestani olen aloittanut tämän opettajaurani niin, että olen käynyt tuon aikuiskasvatuksen ja kasvatustieteen APROn 15 opintoviikkoa ihan ensimmäisenä. Sen jälkeen olen käynyt tuon ammatillisen opettajan pätevyyden laajuudeltaan 35 opintoviikkoa Tampereen ammattikorkeakoulussa. Tämän jälkeen jatkoin opetustoimen hallintoon ja johtamiseen Jyväskylän yliopistossa 25 opintopistettä. Ja viimeisenä näistä opettajakoulutuksista on käynyt tuon näyttötutkinnon mestarikoulutuksen Jyväskylän ammattikorkeakoulussa laajuudeltaan 25 opintopistettä. Seuraavaksi kerron turvallisuusalan koulutuksestani. Turvallisuusalan koulutuksesta olen aloittanut ensimmäisenä turvallisuuden erikoistumisopinnot Tampereen ammattikorkeakoulussa laajuudeltaan 1600 tuntia, joka vastaa 60 opintopistettä. Tämän jälkeen suoritin Tallinnassa yhdessä Tallinnan korkeakoulun ja Tampereen ammattikorkeakoulun kanssa turvallisuuden MBA-opinnot laajuudeltaan 120 opintopistettä. Näiden jälkeen lähdin käymään Laureassa. Laureassa on suorittanut 2 opinnot, joista ensimmäinen oli oppilaitosturvallisuuden erikoistumisopinnot 30 opintopistettä sekä turvallisuusosaamisen koulutusohjelmassa Tradenomi ylempi AMK-tutkinnon laajuudeltaan 90 opintopistettä. Ja sitten lopuksi viimeisempänä kävin vielä turvallisuuden erikoisammattitutkinnon suorittamassa Turun aikuiskoulutuskeskuksessa laajuudeltaan 180 opintopistettä. Koulutuksen lisäksi olen käynyt erilaisia kursseja turvallisuuteen liittyen. Esimerkiksi Työturvallisuuskeskuksen kurssinjohtajakoulutuksen olen suorittanut. Liikenneturvassa olen suorittanut REAC-kouluttajakoulutuksen. TAKK:ssa olen suorittanut 32 tunnin järjestyksenvalvojakurssin sekä sähköturvallisuustutkinto 2. Finanssialalla olen suorittanut turvallisuusjärjestelmien suunnittelijasertifikaatin. Sähköinfossa olen suorittanut auktorisoidun sähköturvallisuuskouluttajan kouluttajapätevyyden. STEKissä olen suorittanut tulitöiden kurssinjohtajakoulutuksen ja MPK:ssa olen suorittanut kouluttajakurssin. Tässä kalvossa esitän turvallisuusalan työtehtäviäni punaisella tekstillä. Organisaation logot kertovat yhteyksistäni. Digitaalisiin oppimisympäristöihin liittyen Moodlea olen käyttänyt varmastikin kaikista eniten. Teamsia olen käyttänyt korona-aikana. Primaa tulityökoulutuksissa. Sanoma Proon oppikirjoja on käytetty opetuksen yhteydessä ja kotitehtävissä. Sähköinfon oppimisympäristössä on laajat alan käytännöt ST-korteissa, voimassa olevat säädökset ja asennuksen dokumentointiin liittyvät asiat. Turva-alan yrittäjänä olen toiminut 5 vuoden ajan. Ja lopuksi vielä olen toiminut korttikouluttajana
Kuvassa näkyy 10 korttia, mitä olen kouluttanut. Kaikista kauimmin olen kouluttanut tulitöitä ja työturvaa yli 10 vuoden ajan.